Tervehdys! Mua pyydettiin kertomaan kemia joulukalenterissa jotain hassua hashtagillä MyWayToDoChemistry. Ja valkkasin tän joulukuun 9. päivän sen takia, koska pentakallon glukoosimolekyylipaino alkaa ysillä. Ja tästä saattaa olla jollakin myöskin hyötyä älykemian tentissä, niin hassutellaan vähän aikaa näillä sormilla. Ja on tää muutenkin aika kätevää, kun tää molekyylimallisarja kulkee koko aika mukaan, jopa tentis, ilman että kukaan huomaa mitä. Ulkopuolisesti saattaa näyttää pikkasen hassua, jos ei yhtään tiedä, mistä on kysymys. Eli kaikki lähtee liikkeelle tästä nyrkistä, joka on glukoosi, painoltaan 180 grammaa per mooli. Ja kallusapo esteröityy tähän, niin me saadaan monokallo, eli glukoosi, jolloin tämän glukoosin molekyylipaino kasvaa yhdellä sormella, eli 152 massayksiköllä. Seuraavaksi me saadaan dikallo, eli glukoosi, nimenomaan ykkös- ja kutosasemassa kalloylit, ja siitä eteenpäin trikallo eli glukoosi, eli 126 trikallo eli glukoosi. Aika tutun näköisiä molekyylejä, eiks vaan? Sitten me mennään tetrakallo eli glukoosin kautta aina pentakallo eli glukoosin asti, molekyylipaino 940. Aika joustava molekyyli, tarraa hanakasti kiinni makromolekyyleihin, kuten proteiineihin. Ja tästä pentakalloiliglukoosit me saadaan ensimmäinen ellagitanniini, kun linkitetään täältä nelos-kutosasemasta nämä kalloidit toisiinsa hiili-hiilisidoksella, jolloin molekyylipaino laskee 2 massayksiköllä ja syntyy niin sanottu HHDP-ryhmä, kuten tästä nähdään. Samalla myöskin rakenne jonkun verran jäykistyy. Ja tässä on siis trikalloyli HHDP-glukoosi. Sen jälkeen me voidaan linkittää nämä kakkos- ja kolmosaseman galloylit samalla tavalla toisiinsa naps. Saadaan galloyli bis-HHDP-glukoosi, entistä jäykempi rakenne. Tätä peukkua, niin sitä ei voi linkittää tähän kahden sormen pakettiin, vaikka Robin Williams sitä yritti ehdottaa 1970-luvulla omassa TV-sarjassa. Mutta Williamsin esittämä Morg-hahmoni yritti vaan tehdä vaikutuksen tähän Mindiin, kun ne yritti kahdestaan saada linkitettyä 2 monomeerista ellagitanniini, yrittivät tehdä dimeeriä joko näin tai näin. Molemmat oli aivan väärin, mutta tämä Morg olikin ulkoavaruudesta. Ei se tietenkään tiennyt näiden hienojen kasvien tekemiä molekyylien biosynteesistä yhtään mitään. Ihme juttu, mutta jo 60-luvulla itse asiassa niin TV-sarjassa Star Trek ensimmäistä kertaa esiteltiin näitä molekyylejä. Silloinkaan ei dimereistä tullut yhtään mitään, eli se meni ihan monomeerien ihmettelyksi, niin kuin tästä nähdään. Ja nämä tyypit, niin ne ei vaan tajunnut sitä, että nämä dimerit oikeasti, niin ne menee näin, että tämä galloyli täällä, se voi linkittyä tähän HHDP-ryhmään tai tähän. Tai sitten nämä HHDP-ryhmät täällä voi linkittyä tähän galloyliin näin tai näin. Tai vaihtoehtoisesti tämä galloyli voi linkittyä toiseen galloyliin näin. Mutta HHDP:t ei voi linkittyä toisiinsa. Ja mikä jännittävintä, niin nyt joulukuussa niin me on julkaistu yhdessä VTT:n, HYKSin ja espanjalaisten kollegojen kanssa niin kuin tulos, että yksi näistä dimereistä näyttää tehovan aika hyvin sairaalaympäristössä haitallisia MRSA-bakteereja. Ja tämä dimeeri, niin se on tämän näköinen. Ja näitä me on onnistuttu eristämään lakasta, vadelmasta ja muista rubus-sukuisista kasvilajeista. Eli tästä hauskuus nylhykäisyydessä. Ja kerron näistä lisää tarkemmin keväällä luonnollista kemiaa videosarjassa. Nyt vaan hei kaikille oikein mukavaa joulun odotusta. Moikka! Nähdään!